No, moi YouTube. Niin nyt on tullut yksi video. Vittu. Miten tää voi olla näin paskasta? Ai sitten. Joo, isätee. Jäätee. Mutta kumminkin, niin mä näin, että meillä on 4 tilaajaa. Mitä vittua? Kysymysmerkki ja tavallaan semmonen, että just tää. Laitatte videon alle ihan kaikki kysymykset. Ihan mikä tahansa kysymys, niin tulee vastaus tänään tai huomenna tai ylihuomenna. Joo, tällä viikolla. Paitsi ei sunnuntaina eikä lauantaina. Siis tuolla on vieraita tänään. Mutta musta. Fuck. Joo, terviin sieltä. Ja tällaisen mä sain ilmat täältä. Sanonko, että mä oon ollut? Nyt on kuiro. Ei vittu nää koirat on tyhmänäköisiä. Mutta joo, tällainen mun isältä on saanut. Eli kun mä otan Mäkillä, uskokaa tai älkää, mutta oikeesti Mäkillä. Ja nyt täällä Mäk on olohuoneessa. Ja mun siskon huone on ihan tossa. Siskon ja mun huone tossa. Mun takana. Mun huone on tuossa. Ja tuohon huoneen tänkäsin mummutsin ja Kaija nukkuu. Vitu sulla TV. Serlempi. Mutta hyvää päivää. Mut kumminkin, eli QA-video. Muistakaa, tulee ihan mitä tahansa vastausta, niin, tai siis kysymystä tulee heti vastausta teille. Et niinku mä otan näin vaikka. Ja tulee kysymys, jolta aina vaikka Jopilta. Komintutyypit tulee. Et tulee että ota teidän tai biisi YouTubeen. Niin sit tulee vastaus. En ole. No en olekaan. Mutta ihan siis ihan mitä tahansa laittakaa. Ihan mitä tahansa. Voiko Coca-Cola 55? Jäätyminen. No kumminkin. Joo, eiköhän sitten ole siinä. Nähdään sitten toisten videoiden parissa. YouTube. Te tiedetään.
Mitä vittu tästä kuvasta? Mä olen vittu. Ei. Hetkonen. Joo, 5 minuuttia enää aikaa. No, kuulette varmaan tänä. Tästä. Joo. Kuunnella kans pitäisi. Ei mä oon vielä game. Eli nytten kirjoitatte tonne, että voitte etsiä kaverit sumuja. Sinne kirjoitetta Gamer Playboys. Ryhmä. 3 jäsentä. Ja tää on tietenkin tää toinen, että kenen kanssa tehdään. Joo. Mutta olisikohan sitten siinä?